Tervetuloa Soolo Sokos Hotel Turun seurahuoneelle. Tämä aistikas ja eläväinen boutique-hotelli on uudistettu modernilla twistillä uniikiksi kokonaisuudeksi. Tee itsellesi hyvin, heittäydy hellään hoivaamme, me palvelemme sinua huolella. Kupliva 20-luku näkyy kaikkialla hotellissamme ja sen jokainen huone on omanlaisensa helmi niin kooltaan kuin sisustukseltaan. Gunnar Upstairsin upeat tilat ja huolehtiva palvelu tekevät tilaisuudessasi yksilöllisen, juuri sopivan tärkeille juhlille ja kohtaamisille. Anna periksi aisteille ja nauti rakkaudella tehtyä ruokaa, yhdessä olemisen aikaa ja hauskoja muistoja. Tätä on hetki Gunnarin seurassa. Lämpimästi tervetuloa lempihotelliisi Turussa!